1010. kerran. Koska on odotettavissa, että paikalla on henkilöitä, jotka eivät muista kaikkia näitä spektaakkeleita, minä mukaan lukien, on syytä järjestää pieni muistelus, luoda historiallinen katsaus, sillä historiatiede on näppärä pikku apuri semmoisille, jotka pelehtivät perinteiden parissa. Ensimmäisen kerran alkoholi lakitettiin vuonna 1987. Silloin lakki tuotiin tuolta noin ja pantiin tuohon noin. Joku outo hylkiö puhui, sitten laulettiin päälle ja sitten lopuksi rypättiin champagnea ja lähdettiin tahoillemme loppua pitämään. Toisen kerran alkoholi lakitettiin vuonna 1988. Silloin laki tuotiin tuolta noin ja pantiin tuohon noin. Joku outo hylkiö puhui. Sitten laulettiin ja päälle ryppäistiin champagnea ja lähdettiin tahoillemme vappua pitämään. Liiallinen perinpohjaisuus on historiatieteessäkin uuvuttavaa, joten taidan jättää nämä välivuodet kertaamatta. Kyllä te ymmärrätte. Arvaatte, että mitä silloin tapahtui. Siirrymme nykyhetkeen vappuun 2016. Lakki tuotiin tuolta noin, pantiin tuohon noin. Ja nakkalimmille on käymässä selville, että parhaillaan joku outo hylkiö puhuu. Voin antaa ennusteen, että kohta lauletaan ja sitten päälle rypäistään champagnea ja sitten lähdetään tahoillemme vappua pitämään. Kuten nähdään, tämä tapahtumasarja toistuu kaavamaisesti vuodesta toiseen, täysin mielikuvituksettomasti, täysin vailla uutta luovaa innovaatiota. Eli täyttää ensimmäisen määritelmän sanolle pirinte. Muistelen, että kun lakitustoimeen aikoinaan ryhdyttiin, niin syynä oli meidän nuorten säkyläisten kertakaikkinen suivaantuminen siihen, että vastaavanlaiset ylioppilaskunnan tilaisuudet olivat niin tavattoman tylsiä. Siellä joku tekee ylioppilaskunnan opintososiaalisten asioiden mietintöryhmästä jaaritti älyttömiä vattauksia ja kertasi vanhaa asiaa osaamatta millään lopettaa. Ja niin me nuoret pantavat täkyläiset keksimme sille varjotapahtuman. Ja siitä varjotapahtumasta tuli tämä alkukirjan lakitus. Ja kuten huomataan, tämä jalot alkuperäistarkoitus on tykkänään unohtunut. Täällä on joku vakava ilmeinen otus alkukirjan lakitustoimikunnan valmistelun jaostosta jaarittomassa käsittämättömiä vastauksia kertaamassa vanhaa asiaa osaamatta millään lopettaa. Eli tämä perinteeksi muodostunut alkukirjan lakitus täyttää myös toisen määritelmän sanolle perinne. Alkuperäinen ajatus on peräti hukkautunut. Kuten ulkomaalainen kirjailija muistosautoisuus Kurt Vonnegut sanoi, niin sekään. Rakas lakitusraavas! Alkukirjan lakitustoimikunnan nimissä velvoitan teitä ottamaan keveämmästä kaiken irti. Mieltymyksen mukaiset painotukset sallitaan.